Mulla on kolme pari lenkkareita ja vaan yhdet jalas, joil mä kävelen sinne ja takas. Yks päivä kysyin iteltään, niin mihin tarvin kuudet, ja miks musta tuntuu, et mun tarvis ostaa uudet. Kolme pari lenkkareita, eikä yhdetkään on rapet, kun ne on nähnyt pakkaset ja sateet. Mut pohjat on ehjät ja nauhat on solmussa. Kyllä näillä kelpaa tallata polkua, mä tallan polkua. Ja mun askeleeni jättää ton mun jäljet, joista jokainen saa tolkkua. Mua on kannatellut voiton jumalatar Nike, miljoonien alistama alle sama Nike. Vaik se hommansa hiljaa hoitaa, se antaa ilmavoimaa ihmisille, jotka kilpaa koittaa voittaa. Sen suosion kassa on alttari, jolla säkin tässäkin kusuhraa palkkasi. Kun susta tuntuu, ettei sulla juuria, Niken kultti vihkii suut osaks urbaania kulttuuria. Eikä sua olla massaa hukuttamassa, voit aina ostaa uudet, joista voi surutta maksaa. Peruskuluttajasta mutkin tähän vihittiin, ja visalaskut alko lähestyy limittiin. Mutti taas vihiksi, mieheksi näen mä. Se kun tajusin, et niillä voi myös kävellä, ne kestää kulutusta. Mut en mä valita, vaikka sulla ois vuoden joka päivälle ne kolme paria. Markkinamiesten täytyy olla nokkeli, kun ne sai mutkin lähtee Ruotin footlockeriin. Noni, tossut jalkaa. Joo, ei mennä autolla, eikä demarituupilla. Jos sä pelkäät, et sun kengät menee pilalle, mä voin lainata. Kato kun mulla on kolme pari lenkkareita ja vaan yhdet jalas, joil mä kävelen sinne ja takas. Yks päivä kysyn iteltään, niin mihin tarvin kuudet, ja miks musta tuntuu, et mun tarvis ostaa uudet. Kolme pari lenkkareita, eikä yhdekään on rapet, kun ne on nähnyt pakkaset ja sateet. Mut pohjat on ehjät ja nauhat on solmussa. Kyllä näillä kelpaa tallata polkua. Levy timastaa verkosta, nyt kerätään kenki, ja joka retromalli pitää herättää henki. Joku vedättää jengi, se on kuin lammas karjaa. Nyt vinkuu luottokortti, missä ennen käytettiin hammasharjaa. Enkä mä koita sutin vasta karvaa, mut kerran koitin miltä tuntuu kulkee paskas varpaat. Jalat verin rikotuista pulloista, ja muutenkin kulku oli vaivalloista, ku sattui helvetisti jalkapohjaa ja tunsi jaloissa joka kilon vartalostaan. Siinä alko kaipaan ilma tyyny, ja halu olla paljas jalka hiippi alko hiljaa hyytyy. Ei mulla pidä ne periaatteet, vaik pitäis aina kaupoil kysy kuka teki vaatteet. Mukavuus saa tekee poikkeuksia, vaik ne käyttää pieni käsiä ilman oikeuksia. No mullakin on kolmet, muuten tiedä miksi, kun ei ne enää tässä iässä jää edes pieniks. Mut jos tää yltä kyllä syys alkaa mua vainoo, heitän Nikeit pulsulle ja sanon get your shine on. Siitä vaan, melloistaan räppikäisiä, siellä halpaa keittoakin. Ei, kyl mä katsot pärjää. Mulla on noita himassa paljon. Mulla on kolme pari lenkkareita ja vaan yhdet jalas, joil mä kävelen sinne ja takas. Yks päivä kysyin iteltään, niin mihin tarvin kuudet, ja miks musta tuntuu, et mun tarvis ostaa uudet. Kolme pari lenkkareita, eikä yhdekään on rapet, kun ne on nähnyt pakkaset ja sateet. Mut pohjat on ehjät ja nauhat on solmussa. Kyllä näillä kelpaa tallata polkua. Kyllä kelpaa. Reikataanko, hei? Yhdessä. Hei, mulla on hyvä teema. Se on yhdessä. Vittu, nyt tää lähtee. Yhdessä.